Etenkin silloin, kun se tulee joltain toiselta maalta, niin sen tiedon omistaa se, joka lähettää. Ja se on sen päätös, että saako tämä julkistaa vai ei. Jos otetaan vaikka esimerkiksi tämä, mitä tota, rajan tilanne, kiista, pakolaiset. Ähm, jos mä seuraan sitä uutisointia, mitä siitä tulee. Ja, tota, ja mä huomaan, tai uutisoidaan, uutisoidaan päätöksenteosta ja näin. Ja, Onko mä hirveän naivi? jos mä ajattelen siinä vaiheessa, että tässä on nämä päätökset, sitten mä koen, että siitä jotenkin jollain tasolla riidellään. No, onko mä jotenkin hirmu naivi, kun mä ajattelen, että nyt siellä päätöksenteon taustalla on ehkä jotain tietoa, nyt mä en tietysti tiedä, että onko siellä mitkä tiedostelupalvelut ja mistä on mitäkin tietoa saatu, mutta että päätöksenteon taustalla on tietoa, jota ei tuoda julkisuuteen, joka on varmaan mulle hyödyllistä ja joka selittää tämän päätöksen taustat, niin onko mä naivi, kun mä ajattelen niin, vai niin pitäisikö mun kyseenalaistaa tätä vielä enemmän? Jos saatte kiinnittää sitä? Joo, Joo, joo. Kaikkein, kaik, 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 kaikkein paras päätös on se, että joka perustuu mahdollisimman objektiiviseen ja hyvään tietoon. Millä tavalla se on hankittu, taas tullaan tähän lähteisiin. Eli varmaan nykytilanteessa meillä on erittäinkin paljon yhteistoimintaa, tietysti – vastaavan tyyppisissä olevia maiden kanssa, oli sitten Norja, maat tai Puola, ja koko ajan tämä tieto vaihtuu, vaihtuu tässä. Ja etenkin silloin, kun se tulee joltain toiselta maalta, niin sen tiedon omistaa se, joka lähettää. Ja se on sen päätös, että saako tämä julkistaa vai ei. Eli tässä on aika monta semmoista asiaa, jotka tähän vaikuttaa. Tietysti siis meillä on oma, oma niin tota, tiedonhankintakyvykkyys ja se, se, sillä tavalla hankittu. Silloin taas kannattaa, tai täytyy miettiä näitä lähteitä. Eli, eli, onko tästä enemmän hyötyä vai haittaa, jos se niin kuin julkistetaan. Tämä vähän tulee tämmöiseen bribankin tyyliseen juttuun. Eli, eli missä, missä nämä missä nämä niin tota, potentiaaliset ö, maahantulijat majailee ja kuinka paljon niitä on ja kaikkea muuta vastaavaa. Sitä paitsi toihan toimii aika nopeasti, kun jos ajatellaan sitä, että miten valko rajalle Puolaan tultiin, niin se, heillähän, heillähän oli niin tota, Ensinnäkin värvääjät sillä rikollisjengillä niin tuota lähtömaissa, oli se Irakista tai Syyriasta tai muista. Ja sitten he pääsivät matkalle Turkkiin ja Turkista sitten lennettiin Minskiin ja sitten sitä kuljetettiin. Se on aika nopeasti toimii tämä vielä. Ja nyt tiedustelutiedollisesti. Niin, niin missä päästään kiinni tämmöiseen tiettyyn toimintaan? Tämä vaatii sitten yhteistoimintaa tietysti varmaan maiden kanssa. En tiedä mikä on yhteistyö nyt MITn kanssa, joka on Turkin tiedustelupalvelu ja Turkin FSB ja niin poispäin. Miten pitkälle tämä tämmöinen NATO-sisäinen tai Frontexin sisäinen yhteistoiminta sitten Euroopan unionilla kuuluu? Tämä on pelkästään tämmöinen niin prosessinäkökulma. Eli ne mitä potentiaalia tyyppejä on nyt siellä – se, se, se saadaan niin tota, jollain tiedustelun keinoin e, ja selville. Ja sitten se potentiaali myöskin, että mitä siellä lähtömaissa tehdään tällä hetkellä. Eli, eli, e, koska meillä on tämä Proof of Concept, niin kuin sanoin. se tulee. Esimerkiksi Istanbuli, Istanbulista minskiä siitä. Meillä vastaavasti Istanbuliin ja Pietariin ja ohjata. Ja rikollisjengit johtaa tätä koko hommaa tietyillä niin tota, ää, premisseillä. Eli, eli en mä voi tätä yksityiskohtaa sinällään tietääkään. Mä olen tämmöinen tavallinen kansalainen tässä, koska en kuulu viranomaisiin. Mutta niin kun, tämä niin kun ajatuksen juoksu toimii varmaan tällä tavalla tässä niin analyysin tekemisessä. Joo. Eli, eli, mä voin kansalaisena luottaa siihen, että, että päätös perustuu tietoon ja, ja mun ei tarvi sinällään tuolla Turulla ja vaatimassa tota, niin kuin varmistumassa parlamentaarisesta käytännöistä ja, ja tuota, haastamassa tavallaan sitä. Siis tämä ei poista sitä demokraattista demokraattista niin tota päätöksentekoa, jota, josta meidän pitää tietysti kiinni pitää. Mm, joo. Eli, eli jos meillä nousee niin kuin kannatus jollekin asialle 110 prosenttia, niin silloin kannattaa punainen, punainen valo syttyä. Ja, ja siinä mielessä tämmöinen keskustelu niin kuin lähtökohtaisesti on hyvää, koska tässä ei punnita sitä tiedon oikeellisuutta, vaan punnitaan mm. sitä, että se on aika kova ratkaisu kuitenkin, kun mennään tämmöinen pushback-homma, ja etenkin sille yksittäiselle rajavartialle Se on aika kova niin kuin, mm, kyllä, Se että keissi voi olla minkälainen tahansa ja pitää olla valmis, valmis niin tota, niin kuin toimimaan tämmöisissä olosuhteissa. Mutta siitähän ei ole nyt kiisteltykään, vaan kiistelin mm. lähinnä, että, että onko ne näiden kansainvälisten sopimusten mukaisia vai ei ja missä kulkee raja ja kaikkea mm. tämmöistä. Mutta nyt mennään liikaa politiikkaan. <laughs>